2 eilisen Japani-tappion myötä. Jäljellä olevissa otteluissa riittää kuitenkin panosta, kun tavoitteena on lunastaa paikka olympiakarsintoihin. Tähän tarvitaan tasonnostoa kaikilta pelaajilta. No mun pitää katsoa tietysti peiliä ja videoa, että miten mä pystyn kehittyä. Ja, ehkä siinä on, vaikka oli vapaita heittoja, niin silti voisi pitää ymmärtää se tilanne, että ei olla vaikka tehty koriin vähän aikaa, että pitäisi päästä koria kohti, eikä vaan heittää hyppyheittoja. Siihen me sitten vähän hyökkäyksessä ehkä kaaduttiin. Ja, ei mitään selittelyä. Meillä on hyvä valmentaja ja hyvä pelityyli. Ja, mitä vaan paremmin. Olympiakarsintapaikka tuntuu varmaan aika pieneltä just tällä hetkellä, mutta mitä se vaatii, että sitten tästä nyt sitten, se on nyt varmaan sitten se tavoite, mihin laitetaan katsella. No, ensinnäkin ihan vaan tason nosto ja kyllä me vaan pitää keskittyä siihen, että seuraa tulee sieltä kyllä. Ei pidä laittaa päätä alas, totta kai jokaista harmittaa ja totta kai itseäni todella paljon, että meni näin, mutta ei siinä, pitää vaan jatkaa. Urheiluaiheita taas vajaan puolen tunnin.